kateeri lentelee tässä pitkin tietä, mutta en ole tuolta edes yrittämässä. Siihen nousi puu. Katsottamaan ne, joku me puusta. Yksi ne nakkateeri tuossa. Huonon kuvaan saa pistää. Tää on mulla hakun kahminossa reväisvarre. Jänismettä. Tämän takia minä Antille sanoin, että laittaa huomi tuonne alapäähän, ettei kylän poikaset saatan ajaa tänne autoilla ja mettästä näitä. Noniin, jatketta. Olisikaan tämä 7. kerta, kun makuun kanssa käydään mettällä. Ja joka kerta ollaan käyty vähän erissä paikkaa. Että näkee ihan kautta teeri oli tuossa ja aukasin ikkunaa, niin kyllä alkoi haistelee vähän. Niin näkyy ja kattelee. Kyllä sillä mettäkoira nelkkii tuo. Vaikka aamulla aamu avaus meni vähän se häneksi, että niin käytiin ulkona, kusasi ja tuli sisälle ja paskan se keittiön matolle, mutta se on vielä pentu. Kyllä se vanhempana sitten oppii. Tässä taisi pyy lentää tuolla puolella. Katsotaan, näkyykö, ei se välttämättä lähde sitten, mutta tien toiselta puolen tuli. Ei se lähde lentää, niin kuin minä arvelenkin. Siellä. 2, 3. No, 3 niitä ainakin. No, enpä minä niitä ole tullut kattamaan. Jännyjä. Niitä on paljon. Niitä saa ampua. Ei tarvitse valita, että mitä ampuu, jos näkee. No, ilman, kun se vähän niin kuin haisteleekin tässä. Hirvihän tästä on mennyt, mutta siinä polkkotin mulla on hirvi, mutta tämä on kiiman rauhoitus. Tosiaan tuolta tulee tämä tie. Nyt tästä pikkuhiljaa nostaan tuonne reväsvaaraan. Istutaan tässä ensinnä vähän aikaa. Aku saapi etiskellä mitä etsii. Tai haistella. Eihän se välttämättä tiedä, että hirvenkin hajun se tässä tuntuu haistavan. Hirven näkee porosta näkee, niin tässä on paljon suvipompi tuo. Löytyykö täältä tuosta? No tuosta, ei. Tuossa nyt vähän näkyy, se on tuommoinen suippa. Tuo kärki. Vähän niinku Karjalan piirakka vielä enemmänkin. 100 metriä käveltiin tuosta autolta tänne Reväsvaaraa kohti. Istutaanpa tässä nyt vähän aikaa. Katsotaan mitä akuu pyöriskelee, mitä se haistaa. Tästä on 200 metriä kallialle. Että kun tässä vähän aikaa istuttaa, niin nostaa sitten kallialle. Että tarkoituksella vähän tässä, että tässä on enemmän tätä puustoa. Niin lähteekö kuinka kauas? Ei lähde varmaan. Avonaisessa maastossahan pentukoirankaan, niin se näkee, että missä mies on. Tai isäntä. Jos oli hirvi vetänyt sen tien yli, niin siitä se vähän raistelee, mutta eipä tuo hirvikoira. Katon, että nyt on joku mielenkiintoinen, kun pyörii nokkamaassa, mutta ei se paska paikka. Pyitä lähti, että tuolla näkyy yksi pyy, mutta eipä sitä nyt pysty ampumaan, kun aku haistelee. Tässä näkyy sen näköistä, että tässä on hirveä ollut, kun haapaa syönyt. Voi pitäisi jäniksiäkin olla. No niin, istuttaanpa tässä vähän. Katsotaan, mitä aku tuumaa pyyn jäljistä, kun pyy lähti tuosta maasta. Mistä pyydän?
sitä aivan näette sitä. Silloin kun se nousi puuhun, niin sen olisi päässyt ampumaan siihen, mutta on tapalla. No, kun meni tuonne, niin pyy lähti tuonne laskesi. Kyllä se tiesi, missä me oli. No, näkeehän se kun keltaista. Ja sitten lippalakissa punaista, niin kyllä se tämmöisen värityksen näkee. Mutta nyt pakuu saa pitti, niin isäntä ei ole kiinnostunut vähäkään tuommoista ajoista. Sitten se vähän kattoo malli. Johan sille sitten ja Anni. Kyllä se pitäisi tietää, mitä ajoja pitäisi hakea. Puppeliajuja. Ja tässä on aika hyvää tämmöistä pientä kuusta ja katajaa. Ja sitten on haapaa ja heinää. Luulisi olevan. Ainakin syöntipaikka se muuta. Kaksi siitä on lähtenyt. Yksi ensimmäinen alaskäsi ja kun lähti tuonnekäsi. Niin kuin pohjasta kohti. Ensimmäinen lähti länttä. Sieltä herra tulla. Onkohan se jäljellä, kun tuolla on mennyt? Ei varmaan. Haistelee nyt. Nyt on kyllä jotakin mielenkiintoista hajua tässä kallilla. Tässähän on rajavarttista Reväsvaaran päälle mennyt tämä sähkölinja. Tässä on kalleus yksi tolppa ja ollaan me Jytkylökki ampunut johonkin tähän, ollaan ampunut aika lähellä niin jäniksen. Jäniksihän tässä voi olla. Pyörii kyllä siihen malliin nokkamaassa, että on jotain mielenkiintoista haju. No, istutaanpa tässä vähän aikaa ja katsellaan mitä. Mitä sieltä löytyy? Aivan niin kuin se seuraisi jotakin. Tässä kalliolla se on mennyt sinne sun tänne, että tässä voi olla viimeyöllisen jäniksen syöntin jälkeen. Tässä on pomppinut tässä näin, se niitä haistelee. Kovasti sen uuskuttaa. Nyt on jänisellä. Teki hukaan, mutta miepä nyt näin missä kohtaa se teki hukaan, niin me mennään suoraan siihen ja me istun siihen. Aku! Aku tosiaan otti ajon kuule, niin oli varmaan 50 metrin päässä. Kalliolle ihmettelin, kun sä haisteli niin mahdottomasti. Tämmöisestä puskasta tuosta noin. Se ajoi pari sataa metriä tuohon mettäautotien tai talvitien pohjalle. Tuli sitten omia jälkiä takaa se minun tyköön. No, miehän menee nytten siihen, missä se teki hukaa ja istuttaa vähän aikaa siihen. Kyllä sillä nokka toimii. Tuohon tosiaan aku lopetti ja jo. Olisiko joku parikymmentä metriä tähän? Se varmaan tuli jänissä. Sitten lähti omia jälkeen minun tykeä, mutta miepä nyt istun tässä näin. Mihin se on tehnyt hukaan, niin sapi. Setviä sitä vähän. Se riittääkö se kerran? Kaivaa ylös tavalla ja jatkaa pikkusen matkaan. Aika huono passittaa tässä näin, mutta hukaan selvitys on nyt tän aiheen. Kyllä se seuraa jälkiä. Tuosta lähti ajoa. Punaisena haukku tuohon. Lopetti tuli minun tykö tuonne noin. Mikä veliskelin tästä näin tähän passiin tavallaan. Katsotaan minun paikka. Mihin se teki hukaan. Niin tuohon käveli. Niin siitä se jatkaa nyt. Katsotaanpa. Kyllä se perkele jatkaa sitä. Nyt alkoi kiinnostaa mua ajut. Se on jo saan 70 metrin päässä ja näkyy, että tuolta lähtenyt, niin kyllä se niitä jälkiä seuraa.
Kyllä se omia jälkiä tuli takaisin. Se lähti jatkamaan siis täällä. Mutta ei se haukkunut enää. Se oli sen verran jäljiltä myöhässä, katoa, niin se ei haukkunut. Ei ole ainakaan löysäkois. No, nyt me jatketaan samaan paikkaan, missä se teki se. Tavallaan pysähty, tuli takaisin, niin mennään siihen. Ja se ei ole enää kaukana autosta. Niin. No niin, mennään. Katsotaan mitä tapahtuu siinä, että lähteekö vielä jatkamaan matkaa. Kimahka ääni, nuoren koiran ääni on vielä, ettei ole matala ääni. Täällä tosi haku kävi. 100, melkein toista 100 metriä. Aivan niin kuin se olisi ollut sen jäniksen perässä, mutta ei se haukkunut. Ja nyt taas katsotaan tässä näin. Mistahan se? Siellä se meni. Ei pistä. Tässä tulee tämä ojaa kohta. Ei ollut enää Akulla mielenkiintoa lähteä seuraamaan. Kyllä me lähdetään kuule kotiin ja... Kyllä sulla on hyvät sytöt on annettu, joo. Puppelin kaivot. Kyllä minä kattelin. Älä nyt minun. Minä keskityn ajamisiin. Keskity siihen kartturin hommiin. Joo, tosiaan kalliolla jo katoin, että niin tuota, joku mielenkiintoinen haisee. No kyllä se todennäköisesti oli jänis. Yöllisiä jäniksen jälkeen. Ja niin sieltä lähti jänis. 4 minuuttia oli ajoa. Ja sitten tultiin minun tykö. No, niin siihen missä se oli hukaan tehnyt tai mistä se lopetti, niin kyllä se jatkoi vielä sitten 300-400 metriä, mutta eipä puhunut mitään. No niin, päivä oli tässä näin. Nyt onhan tuo jo 11:30. No niin, ruoka maittaa taas. Meillä oli pientä ajon tynkääkin jo.